Vuorovaikutus ei ole taito, jonka jotkut vaan saa. Se on taito, jonka voi opetella. Lämpimästi tervetuloa mukaan positiivisen vuorovaikutuksen valmennukseen. Tänne 2.0-versio. Mä olen Jonna Närhi, parisuhde- ja seksuaaliterapeutti ja vuorovaikutusvalmentaja. Positiivinen vuorovaikutus on ollut todellinen hitti. Tuhannet ihmiset on jo käyneet sen ja oivaltaneet ihan uusia puolia itsestään. Tässä 2.0-valmennuksessa mennään vielä syvemmälle. Et tarvitse tuota ekaa kurssia pohjalle, mutta ei siitä haittaakaan ole. No miksi tämä kurssi ja mitä sä tästä saat? Tällä kurssilla kehität karismaasi, kasvatat sun itsevarmuutta ja opit vaikuttamaan toisiin positiivisesti. Oli kyseessä sitten arki, työ tai ihmissuhteet. Positiivinen vuorovaikutushan ei tarkoita tekopiirteitä hymyä tai väkinäistä small talkia. Se on taitoa kohdata toiset arvostain, kuunnella oikeasti ja rakentaa luottamusta tilanteessa kuin tilanteessa. Kun annat, niin sä saat. Tämä on taito, tai oikeammin kokoelmataitoja, joita voi harjoitella, ja tämä kurssi antaa sulle siihen työkalut. Mä olen koulutettu NLP-valmentaja ja hyödynnän NLP-tekniikoita niin terapiassa kuin valmennuksissa. NLP tulee sanoista Neuro-Linguistic Programming. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että sä opit ymmärtämään, miten sun oma ajattelu, tunne-elämä ja keho vaikuttaa toisiinsa. Ja miten sä voit tietoisesti ohjelmoida sun toimintatapoja parempaan suuntaan. Suomeksi pyrimme siis vaihtamaan toimimattomat tavat toimiviin tapoihin. Tervetuloa mukaan ja nyt mennään pala palalta kerrallaan kohti parempaa vuorovaikutusta.